Rei ja Hellä tunteet. Nyt sitten meikäläinen on tehnyt uusia hankintoja YouTube-videoita varten. Blocker Kit. Mä en ole ehkä nähnyt, että kukaan suomalainen olisi tämmöistä testailu, niin testaillaan tällä videolla. Eli unboxataan tää. Eli tää on iPhoneen liitettävä mikki ja sitten tämmönen lisävalo kaikille junnuille, ketkä kuvaa TikTokia. Itse asiassa tällä videolla, niin tehdään semmonen juttu. Nyt on maanantai, niin viikko tästä eteenpäin otetaan tavoite, että TikTokissa saatais 200 000 näyttökertaa. Katsotaan videon lopulla, mitä mulla on tällä hetkellä viikoittain näyttökertaa. Mitenkä tää avataan? Tää tuli tuota Powerilta, ostin tämä. Pitäis parantua TikTokkeen ja Instagram Reels-videoiden kuvalaatuja. Varmaan vähän osittain kuvaan tännekin sitten jutut päin tätä, mutta lähdetään testailemaan. Nykyään kun mä oon yrittäjä, niin mä saan kaikki nämä videotarvikkeet ja nämä sitten laittaa verovähennyksiin. No niin, nyt ruvetaan kahtomaan mitä paketin sisältä löytyy. Täältä pitäisi tulla kaikennäköisiä, varsinkin kun mäkin kuvaan pihalla videoita ja nyt olisi tarkoitus syksyllä kuvata vähän pyörävideoitakin, niin tulee mikkiin tämmönen lisäjuttu, millä saa sitten äänen laadun paremmaksi, mutta testataan tällä videolla, että onko tästä mitään hyötyä versus tuohon normaaliin mikkiin, mutta lähdetään availemaan tätä pakettia. Tommonen löytyy ainakin. Sitten täältä löytyy joku tämmönen. Mä en tiedä mikä tää on. Tommonen. Toi vissiin tulee puhelimeen kiinni. Sitten on kamera tuohon päälle. Tämä pitäisi jotenkin parantaa kuvalaatua äärimmäisen hyväksi. Täällä on vaikka mitä. No niin, paketti on purettu ja asenneltu paikoilleen. Niin katsotaanpas mitä tästä löytyy. Eli tästä löytyy tämmönen jalka. Mä muuten äsken sanoin vahingossa väärin. Sori. Tää ei ole kamera, vaan tää on valo. Lisää valoa tuota puhelimelle. Tää painetaan 2 sekuntia, niin tää pitäisi syttyä. Tää on muuten tosi tehokas. Tällä näkee sitten pimmeissä kuvata. Se on periaatteessa tarkoitettu näin, mutta mulla ainakin tuli silmät kippeis, kun mä tein näin. Että... Mutta mä en tiedä, jos tätä painaa monta kertaa, että ei tää vaan kirkastu entisestään. Tää on ihan supertehokas. Mutta tollakin tuntuu silmissä. Niin, siihen löytyy lisäksi täältä tämmösiä, mitä pystyy laittamaan suojaksi. Että jos haluaa kuvata vähän niinku itestä materiaalia, niinku näin, niinku kaikki tekee, niin tohon voi heittää vaikka tommosen väri ette. Sit se laittaa vaan tähän kiinni näin. Sit se pärräytettä laittaa tohon noin. Mutta, mitäs muuta tästä hommasta löytyi? Sitten kaikkihan kiinnostaa varmaan hinta, mitä tää maksoi. Oliko tää joku 180, osin väärin muista. Mutta tosiaan sitten löytyy mikki, Rodeon mikki. Vissiin pitäisi olla ihan laadukkaita, ainakin on kaikki striimaajat tuota kuvaa näillä mikeillä. Että toivottaa, että on laadukas. Lähdetään kohta sitten pihalle testailemaan, miten muuttuu ääni niin sanotusti. Tommonen mikki. Toi tulee puhelimeen kiinni. Tää on tosiaan iPhone oma, niin kuin huomaatte tuosta liitännästä. Ja sitten tämä laitetaan siihen mikkiin päähän. Sitten, mitäs muuta? No eipä tässä muuta oikeastaan ihmeellistä ole, että tohon tulee sitten puhelin kiinni. Tän saa erikseen vielä irti, otettua tosi nopeasti. Tästä näin. Sitten tän osan saa laitettua kiinni, mikä tällä hetkellä on kameratelinen, niin vaikka siihen kiinni. Niin sitten saanko hyödyntää tuon mikin laatua näissä muissakin jutuissa. Sitten tätä pystyy säätämään. Esimerkiksi jos meikäläinen kuvaa vaikka ihteen, näin. Niin sitten mä pystyn laittamaan se vaikka tälleen näin. Että sinänsä aika catch. Mutta nyt sitten lähdetään kokeilemaan pihalle, että minkälainen tällä mikillä saa aikaa. No niin, nyt ruvetaan testailemaan sitten mikkiä. Eli nyt on Apple oma mikki paikoilla. Seuraavassa laitetaan tuo Rodeon mikki paikalle ilman tätä. Niin kuunnellaanpas, miten ääni muuttuu. No niin, nyt on sitten Rodeon mikki paikoilla. Vielä puuttuu tää osa. Tää pitää sitten eristää kaikki tuulet ja nuo pois. Tämän jälkeen pitäisi kuulua erittäin hyvin. Mutta nyt tosiaan on mikki paikoilla ja äsken oli sitten Apple oma mikki. Nyt laitetaan seuraavaksi tää paikoille. No niin, nyt on sitten se töpsykkä siinä paikoillaan, niin mitenkä kuuluu nytten ääni? Joku saattaa muuten meikäläisen äänestä kuulla, niin meikäläisellä on pikku nuha päällä, mutta ei ole mikään kummonen, todennäköisesti vilustanut ihteni. Mutta joo, lähdetään testailemaan seuraavaa juttua. Kokeilla laittaa poreamme päälle. Niin mitenkä huomaatte eroja siinä? Nyt on tosiaan mikki paikoillaan. Ja sitten siinä on se töpsykkä paikoilla.
Ja nyt on sitten taas ilman mikkiä. Myöntää, että olisi ollut paljon rouheampaa meidän tästä toisesta autosta ottaa äänit, koska tässä on pikkusen hienommat soundit kuin tuossa Seiskassa tällä hetkellä. Joo, ja tähän videon loppuun lupasin julkaista ne mun TikTok-näyttökerrat, mitä mulla on suunnilleen 7 päivässä, ja me asetettiin se tavoite, niin mä laitan tähän seuraavaksi kuvan, paljon mulla on yleensä ollut 7 päivää aikana näyttökerrat TikTokissa. Ne lähdetään rikkoa sitten heittämällä. Nyt on koko setuppi niin sanotusti käytössä. On mikki paikoilla, on valo päällä. En tiedä huomaatteko mitään eroa äänessä tai tuossa valon käytössä niin sanotusti. Mutta mitä itse ainakin huomasin tuosta mikistä, niin kyllä sitä hyötyä on täällä varsinkin tuulessa, kun siinä on se pömpulää paikoillaan. Mutta tosiaan 7 päivässä TikTokissa 57 000 näyttökertaa. Toi on itse asiassa meikäläiselle tosi surkea suoritus. On ollut vissi vähän hiljasta tuolla TikTokin puolella, tehnyt varmaan muutamia TikTokkeja vaan sinne. Mutta nyt tehdään 10x, eli 500 000 7 päivässä on tavoite. Katsotaan päästäänkö siihen, todennäköisesti ei päästä, mutta yritetään. Joka päivä iskittää niin monta videoa, niin katsotaan minnekästi päästä. Tässä on hyvä tietenkin seurata, että onko TikTokissa mahdollisuutta päästä vaikka 1 000 000 näyttökertaa vaikka kuukaudessa. Jos viikossa pääsee 500 000, niin sehän tarkoittaisi 2 000 000 kuukaudessa, mikä on ihan hullu luku, kun miettii Suomessa asukasluku 5 000 000 vähän päälle. Mutta joo, lähdetään toteuttaa. Ensi viikon maanantaina sitten tulee tulokset niin sanotusti julki. Kiitos kun katsoit video, nähdään seuraavalla videolla. Ja hei, muistakaa tähän loppuun, tilatkaa kanava ja tykätkää tästä videosta. Kanava on lähtenyt hyvään suuntaan.